Päivää, tai siis puolipäivää, kello on nyt 12:30 ja tää tulee olemaan tämmönen puolipäivä vlogi. Eli mä kuvaan nyt tästä 12:30 eteenpäin teille pätkiä meidän tiistaista. Ulkona sataa kaatamalla vettä, yllätys. Mä hain just Lassin koulusta, Lassi pääsi 12. Ja kuule poika, tuossa näyttää sun tuge. Onko tää mukaan nukkone? Lassikin sai vähän raitoja hiuksiinsa. Ihan muutaman raidan tein silleen, että tulee pikkusen sävyä. Kattokaa, wow. Mulle tuli semmonen tyttöfiilis, niin mä vedin mun hiuksetkin siltä alueelta, kun ne vaan sai. Ja mun on tämmönen leopardi donitsi täällä. Mut siis mä pystyn vähän niinku hämäämään, että ihan niinku mulla olisi tukka ponnarilla, niin kuin ennen vanha oli aina. Hienoa. Tartuin tilaisuuteen hetki sitten ja pelastin 4 kristallipullaa Pyymään leipomosta. Nämä Pyymään kristallipullat, nämä on kyllä oikeastaan voisi sanoa, että 5/5 ja ihan parhaita. Ja nyt mä kyllä lämmitän yhden semmosen itselleni. Oi juma. Kattokaa tätä. Lämmitin pikkusen mikrossa. Ei niinku mitään vikaa. Täydellistä. Kattokaa tätä. Toivo nousi itse seisomaan lattialla. Hän on tehnyt sitä nyt pari päivää hyvin ahkerasti. Ja harjoitellut askeleita. Mulla on tää pulla vielä kesken. Oh my god. Sillai, hyvä Toivo. Hyvä. Hienosti. Tekemässä peruna, jauheliha, sosialaatikko, eli mussakka, mikä se on? You know. Se oli yksi mun lemppariruokia kouluaikoina. Mä tykkään siitä tosi paljon. Ja se on siitä hyvä, että Toivokin voi sitä vedellä ihan rauhallisemmin. Missä meet? When I go, you
Sinne sä juoksit! Me tilittaa! En tule sun perässä. Pitäisikö meidän kerätä sun leikot taas lattialta pois välillä? Pitäisikö Toiva? Mitäs sanot? Kerätäänkö leikot pois? Annaks sä taas äitillä niitä pyykkiä, Toiva? Anna äitille. Kiitos, kulta. Hitto, kun sä oot reipas. Kiitos. Taas tulee pyykkiä. Kiitos! Ihana, olet sieltä reipas! Kiitos! Annapa vielä! Ei mennä sinne. Tää homma on sarjassamme Tee työtä, jolla on tarkoitus. Mikä sulla on siinä? Sulla on siskohari. Katso, kun äiti siivoo näitä sun leluja, että sä voit sotkea ne sitten uudestaan. Semmonen peli se on. Tää on kiva kiri. Kalkkuna. Haluatko sä lukea sitä? Mitäs muita eläimiä siellä? Mitäs kissa sanoo? Toiva, mitä kissa sanoo? Miau. Täällä on kissa. Lammas sanoo mää. Hienosti. Säkin juoksit! Tämä komeus lähtee nyt uuniin paistumaan. Arjen luksusta. Kivan näköistä. Tota tuli niin paljon, että toi niinku tursua pihalle tuot vuosta. Nyt mä oon vähän pelottaa, että valuuko se ylitte, mut... Oh my god, se valuu tuot vähän. Ei hitsit. No, en tiiä. Siinä teille oikein taiton näytä. Appiukko voisi olla sit katsomatta tämän kohdan videosta, kiitos. Mähän sanoisin klipissä, että teet työtä, jolla on tarkoitus. Muistatteko ton klipin? Mä
tietokone. Pitää vaan katsoa.